No niin, ja sitten ostokset jääkaappiin. Okei, laitetaan sitten sieltä tylsimmistä layouteista. Aloitetaan nämä tylsät paskat, laitetaan tänne. Sitten on tylsä. Tämä menee itse asiassa pakkaseen. Ja nytten, kun oli pelkästään tämä tyhjä laatikko tuossa kauppakassivideossa, niin nyt katsotaan millainen, mitä siellä sisällä oli, kun katsoja ei ehkä tiedä, mitä hän ihmettä siellä on, kun hän ostanut tyhjän pahvilaatikon. Ei, vaan siellä oli sisällä jotain. Siellä oli tämän näköinen tuote sisällä siellä pahvilaatikossa. Elikkä en ostanut tyhjää pahvilaatikkoa, että olisin ostanut ilmaa. Eräs toinen asiakas nimeltä Olli-Pekka Heinonen oli ostamassa myös niitä pahvilaatikoita, mutta hän osti, että siellä oli pelkästään ilmaa sisällä. Hän tykkää sellaisista pitsoista enemmän. Joo. Ja näitähän on 3 kappaletta, koska yksi on jo syöty eilen. Eli ne oli ostettu jo eilen. Anteeksi tämä pahoittelun tuosta järkyttävästä katastrofista, mikä meinasi tapahtua. No, ei silleen, joo. Sitten. Tämä menee nyt ehkä tänne. Bort. Sitten tämä tuote olisi myös mennyt tuohon äskeiseen hyllyyn, mutta koska oranssi layout tai tämmöinen erittäin hieno väri on tässä, niin hän ei vielä halua mennä siitä pois. Vaan seuraavaksi menee, tämä on kohtalaisen tylsä layoutti, eli tämä menee tänne. Oho. Ai, pakkanen oli auki. Nyt tulee ilmastonmuutos. Energiaa meni hukkaan. Pakastimen ovi oli auki noin kauan. Nyt tulee ilmastonmuutos. Kaikki kuolla. Kaikki niinku. Sitten. En tiedä, mikä on seuraavaksi paskin layoutti. Tämä menee siihen. Sitten tämä helvetin kallis juttu menee tänne. Tämä tuote on ostettu hiljattain, mutta koska tämä korkki ei suostunut yhteistyöhön, niin en halunnut alkaa leikkimään tämän kanssa. Maailman parasta salaatin kastiketta. Vammainen valo. Sitten. Kaapissa on myös tällaista. Tämä on helvetin kallista. Toinen menee pakkaseen. Tämä. Toinen tällainenkin menee pakkaseen.
suljetaan ovi. Nyt on aika paljon, nyt on, ei tarvitse käydä kaupassa, eli miksi on varauduttu näin hyvin? Löytyykö vastaus jostain täältä? En tiedä. Sitten tämä menee jääkaappiin. Tässä säilytetään keitettyjä munia. Sitten tämä ei mene mihinkään, tai se tuli vaan tähän nyt keikailemaan tai paistattelemaan päivää. Onpa kyllä jotenkin haasteellinen valaistus. Tämä on niin pimeä tämä. Tässä ei ole tai ei lässytetä valaistuksesta sen enempää. Sitten suljetaan ovi. Sitten miten nämä saadaan sillä tavalla? Näitä on vaikea saada sillä tavalla. Ne menivät sinne. Sitten tämä maailman hienoin juttu menee vielä lopuksi tänne. Sitä oli ennestäänkin, mutta en muistanut, kun ostin tota, että sitähän olikin, mutta haittaako se, jos sitä on kaksi pakettia? Haittaa. Ei saa olla kuin yksi paketti kerrallaan. Joo. Sydän. Nyt on liian paljon puhuttu, nyt ei enää keksi mitään. Okei. Moikka.